Tervetuloa Kakkomonsterin YouTube-kanavalle. Tänään mä näytän, miten mä koristelin tämmöisen koiran ruokakuppi-kakun. Mä oon tehnyt pari muutakin ryhmähauteemasta kakkua aiemmin, niistä löytyy lyhyet videot YouTubesta. Ja mä näin kuvan tämmöisestä hauskasta koiran ruokakupista, jossa on muroja raksuina. Niin mä näytän tällä videolla nyt, miten sitten tämä koristelu tapahtuu. Mulla on tässä 20 senttiä halkaiseltaan oleva kakku, jossa on täytteenä valkosuklaa limemousse. Tuo kakkupohja on supersuklainen kakkupohja, sen ohje löytyy YouTubesta ja myöskin tuon moussen ohje löytyy YouTubesta ja blogista mä linkitän ne kaikki tuohon alas. Nyt mä kaiveran tätä kakkua sitten niin, että se kapenee tuonne ylöspäin mentäessä. Siitä tulee vähän koiran ruokakuppimainen. Ei kannata kovin leveää kakkua ehkä tehdä. Mä yritin tehdä aika kapean, mutta korkean, jotta tästä riittää monelle syöjälle, mutta kuitenkin tästä tulee vielä sitten ruokakupin näköinen. Ainakin korkeutta kannattaa siihen kakkuun reilusti ottaa. Pikkuhiljaa kaiverretaan, mieluummin vähän liian vähän kerralla kuin liikaa, koska kakku on helppona kaivertaa lisää, mutta takasliimaaminen onkin vähän työlämpää. Ja tänne päälle mä kaiversin ihan pienen matalan kolon veitsen ja lusikan avulla, mutta mä en halunnut liikaa tuota kakkua ottaa pois, koska tästä piti jäädä vielä syöjillekin. Ei kannata resata tämän kolon kanssa, tämä ei ole edes pakollinen. Tämän kolosen voi tehdä sitten sen meidän kreemin avulla, millä tämä kakku kuorutetaan. Tässä mä vielä vähän lusikalla tasoittelen tuota kolosta. Tästä voisi tehdä vielä leveämmänkin, tässä tuli nyt aika pieni ja kapea. Ja mä kuorutan tämän kakun sinisellä marenkikreemillä. Tuo marenkikreemin ohje löytyy YouTuben puolelta, mä linkitän sen tuohon alas. Mä kuorutan ensin tämmöisen ohuen crumb coat-kerroksen, jonka tehtävänä on lukita kaikki murut kakkuun kiinni. Sitten tämä kakku laitetaan jääkaappiin hetkeksi ja kohta kuorutetaan paksummalti uudestaan. Kakun kuoruttamisesta kreemillä ja massalla löytyy ihan oma video. Mä linkitän ne kaikki tuohon alas. Mulla löytyy pari muutakin vihjettä siihen. Tätä kakkua ei kuoruteta massalla nyt ollenkaan, vaan ihan kokonaan kreemillä, joten tämän kerroksen täytyy olla tosi tasainen. Tässä sitten tehdään lisää näitä kerroksia. Tuo ensimmäinen kerros saa tosiaan jähmettyä jääkaapissa ainakin vartin. Sitten vaan veitsellä mä lisäilen tätä kreemiä tonne reunoille. Mulla löytyy YouTubessa kikka, miten voi semmoisella isolla tyllalla nuo reunat kanssa pursottaa, jotta tulee siistiä jälkeä. Se on vähän helpompi, varsinkin jos ei ole paljon kakkua kuoruttanut tai tuntuu, että se on tosi vaikeaa. Sitten kun enemmän kakkuja kuoruttaa, niin se alkaa tämmöisellä veitselläkin onnistua. Mutta se vie aikaa. Tätä saa aika paljon harjoitella. Vähitellen lisäilen kreemiä ja silottelen. Kakun päälle saa nostella aika paljonkin tuota kreemiä ja sitten silotellaan se tasaiseksi. Jos kakku on vaikka vähän vino, niin tällä on helppo tasoittaa sitten tuota pintaa. Sitten pikkuhiljaa tasoitellaan. Nuo reunat on helppo tasoittaa noin, että vedetään tuo veitsi tuolta ympäri vaan. Ja sitten silotellaan nuo vekit. Jos jää jotakin tyhjiä kohtia, missä ei ole kreemiä, niin lisätään sinne pikkasen kreemiä ja tasoitellaan taas lisää. Ja tuohon pinnalle mä nyt teen vielä sen kolosen. Mä vaan lusikalla kaavin tuota kreemiä pois. Sitä kreemiä on niin paksulti, että se kakkupohja ei näy tuolta alta. Ja laitetaan tämä kakku sitten jääkaappiin jähmettymään. Ja tuota pintaa voi vielä silotella sen jälkeen, kun se on jähmeä. Sitä voi vaikka talouspaperin avulla vielä silotella. Seuraavaksi mä teen tämän meidän ryhmähaun logon. Mulla on valkoista massaa ja mä leikkaan siitä ihan vapaalla kädellä tommosen logon. Tätä varten voisi piirtää sapluunankin leivinpaperille, jos tuo leikkaus tuntuu hankalalta. Ja kun sokerimassaa leikkaa veitsellä, niin siihen jää aina vähän tuommoista röpöläisyyttä reunalle. Ne kannattaa sormella silotella. Sama on sitten muottien kanssa. Ne reunat on ensin vähän tommoset karkeat. Sitten mä leikkaan punaisesta massasta ton sisemmän logon. Ja tässä vaiheessa mä aina huomaan, että mä teen vähän väärinpäin näitä koristeita. Se sisempi osa kannattaisi leikata ensin. Ja asettaa se sitten toisen värisen massan päälle ja leikata sen avulla se ulompi pala. Koska nythän mä joudun vähän mallaamaan tätä, mutta eihän tämäkään nyt niin älyttömän työläs juttu ole. Mutta helpommalla pääsis, kun olisi ensin tehnyt tuon punaisen palan, asettanut sen valkoisen massan päälle ja sitten leikannut sen valkoisen osan. Mut käyhän se näinkin. Ja siistitään sitten nuo reunat ja nämä osat voi kiinnittää toisiinsa vaikka veden avulla. Sitten mulla on sinistä massaa ja mulla on tämmöisiä kirjainmuotteja. Näitä voi löytää ihan marketeista, ne on aika simppeleitä. Niin otetaan näillä sitten P, A ja V ja liimataan nuo kirjaimet veden avulla sitten tuohon logoon. Mä lisäsin siihen logoon sitten vähän kaikkia kimalteita.
vähän maalasin hopeatomun värillä ja ei kannata liikaakaan kuitenkaan laittaa. Yksinkertainen on yleensä paras. Mulla meinasi tulla vähän liikaa kimalteita sun muita tuohon. Ehkä siitä ihan siedettävä vielä tuli. Sitten mä rullailin ohuen palasen sinistä massaa ja mä kierron sen vielä sitten tonne logon ympärille. Se vähän korostaa tuota meidän logoa ja on muutenkin vähän siistimmän näköinen. Sitten mulla on tämmönen luumuotti. Tää on keksimuotti. Tällä mä otan pari palasta. Noita keksimuotteja voi ostaa leivontatarvikeliikkeestä. Mä linkitän niitä tuohon alas. Muutenkin nämä kaikki välineet löytyy kyllä leivontatarvikeliikkeestä. Siistitään näistäkin vähän noita reunoja. Sitten mä kirjoitan synttärisankareiden nimet näihin. Sokerimassan on helppo kirjoittaa elintarviketussilla, mutta tuon massan kannattaisi olla kuivanut. Silloin siihen on helppo kirjoittaa. Mutta mä en nyt voi odottaa, että nämä kuivaa, koska nämä tulee siihen kakkuun kiinni. Ne ei saa olla silleen kovat ja suorat, mutta menisi näinkin. Myös pastavärillä ja vedellä voi maalata sokerimassan pintaa. Tässä alkaakin olla kakku valmis, koristeet on kiinnitetty. Täällä mulla on suklaamuroja. Nämä näyttää mun mielestä tosi paljon koiranraksuilta. Mä näitä laitan sitten tänne kuppiin sisälle vielä. Sitten alkaa olla kakku valmis. Nuo keltaiset tähdet on ihan semmosia valmis nomparelleja. Lätkäsin niitä kiinni. Jos tuntuu, että nämä murot meinaa karata, niin vaikka sulalla suklaalla voisit vähän liimata niitä toisiinsa kiinni, mutta kyllä ne yllättävän hyvin pysy tälleenkin, vaikka kakkua kuljetettiin. Tämä kakku meni tosiaan kaksospoikien synttäreille. Ja niin on kakku valmis. Musta tässä tuli niin hauska ja söpö. Pitää tehdä joskus uudestaankin vaikka itselle. Kiitos kun tulit käymään taas minun YouTube-kanavalla. Toivottavasti tulet pian uudestaankin.